ajatus meidän yhteistyöstä lähti siitä, kun mä tein 2016 biisin uuden musiikin kilpailuun nimeltä Kaikesta kaukana. Se biisi ei kuitenkaan läpäissyt tätä raadin tiukkaa seulaa, mutta sen sijaan sitten Rasmus kuuli tämän biisin ja ihastui siihen ja sitten mä tein lisää biisejä. Ja mä tein ne biisit sitten nimenomaan tää sointi jazz orkestran kokoonpano mielessäni. Mutta nyt nämä biisit on sitten vihdoin pääsemässä levylle ja tuntuu tosi mahtavalta. Tässä on tosi orkestraalinen lähestymistapa. Ja niin Aili kirjoittaa tosi upeasti tämmöiselle suurelle kokoonpanolle, hyödyntää niitä eri värejä, mitä siellä on. Se tekee niistä kappaleista hyvin mielenkiintoisia työstää. Mä pyysin vielä Saikkosen Joonaksen tähän mukaan, joka on meillä äänittämässä ja miksaa biisit. Ja mulla on Joonaksen kanssa pitkä historia useiden albumien työstämisestä, niin mä halusin nimenomaan hänen kanssaan tehdä tämän. Ailin kanssa on siis helppoa tehdä töitä, koska Ailla on vahva visio siitä, mitä se haluaa sitä lopputulokselta kuulla. Niin silloin on tosi helppo työskennellä sen biisin kanssa. Me ollaan tekemässä siis levyä paraikaa ja ollaan loppusuoralla jopa, uskallan väittää. Mm-hmm. Ja levy julkaistaan syksyllä 2021. Tämä on mulle jotenkin todella merkityksellinen prokkis. Musta on niin ihanaa tehdä näin upean porukan kanssa töitä, missä on paljon ihania muusikoita. Ja mä halusin ikuistaa tämän sellaiseen studiolive-musavideon muotoon, että pääsee tekijät esiin ja näkyviin, niin päädyttiin tekemään sit yksi tällainen musavideo, ja se tehtiin biisistä Keväthuuto. Ollaan palkki. Mikä kumma sekin pidäni ja kuinka se satuttaa.
tuli polttava, heti roihuava, minut tuoksesi panona kuljettaa.